No, minun isäni oli upseeri. Ja se oli sitten sellainen se lapsuus, että aika paljon asuttiin kasarmilla. Tosin ei silloin minun syntymäni aikana asuttu kasarmilla, eikä sinä aikana, kun isäni oli tuota sotakorkeakoulua ja oli sitten silloin se yleisesikunnan, eli nykyisen pääesikunnan palveluksessa. Mutta mehän muuteltiin aika paljon, että minäkin olen käynyt 5 eri koulussa ja kotiväkeni on asunut kai muistaakseni 9 eri paikkakunnalla Suomessa. Me asuttiin silloin, kun talvisota syttyi, me asumme Lahdessa, Hennalan kasarmilla. Ja sitten kun talvisota syttyi, niin sitten me tultiin, muun isä oli tietysti rintamalla, mutta muun perheen kanssa Hämeenlinnaan, jossa asuvat minun isovanhempani. Äitini vanhemmat asuivat täällä Hämeenlinnassa. Ja me silloin tultiin tänne ja silloin minä sitten tulin tänne kouluun ja sitä kautta se tuli se suojeluskuntakin. Vasta silloin. No meillä nyt oli jonkun verran sulkeisharjoituksia ja täällä Hämeenlinnan suojeluskuntatalossa siellä oli Vintilä, semmoinen ampumarata, siellä oli ampumaharjoituksia ja muutamia kertoja oli taisteluharjoituksiakin. Ja kun täytin 18, niin seuraavana päivänä menin palvelukseen. Siitä täällä Hämeenlinnassa oli siihen aikaan panssaritorjuntakoulutuskeskus ja minut komennettiin sinne. Ja minä olin sitten siellä sen kesän sitten 42. Ja sitten se koulutuskeskus siirrettiin sitten joulun tuolla, jos olikohan se marraskuuta, siirrettiin Huuhanmäen kasarmille, joka on tuolla Sortavälän pohjoispuolella siellä Jaakkiman pitäjässä. Siirrettiin sinne. Ja sitten vuodenvaihteen tienoissa minut sieltä sitten komennettiin tuonne JR50 ja siitä alkoi se homma. Kun junassa tultiin, niin me tultiin sillä tavalla vielä, että Elisenvaaran asema oli vastikään pommitettu. Siellä vielä rauniot savusivat ja koko ajan kuului jytin kannakselta, että kyllähän sitä tiedätte, minne ollaan menossa. Muistanpa vaan, että minunkin joukkueeni lääkintämies hiljalleen puhui, että kun haavoittuisi ihan vähäsen, että pääsisi pois, että kyllähän se tiedettiin. Kyllä, se kaivesi mieltä, että tässä ei olla helppoihin hommiin menossa. Kyllä sen kaikki ymmärsi, että kovat paikat on edessä. Ja sitten meidät kuormattiin pois muistaakseni Luumäen asemalla ja sieltä lähdettiin marssimaan. Rykmentti ei edes koottu. Sitä mukaan kun saatiin purettua, niin sitä mukaan me lähdettiin menemään. Ja niin mekin sitten marssittiin. Ja sitten kun lähestyttiin rintamaan, niin sitten jo rupesi granaattia putoilemaan, kun se tykistö tuli, oli melkein keskeytymätön, että sitä oli koko ajan. Niin. Sitten kun me lähestyttiin Kilpeenjoen siltaa, niin sinne tuli ensimmäiset granaatit sitten meidän lähelle ja kävi niin merkillisesti, että 2 miestä haavoittui ja toinen oli juuri se lääkintä. Sillä kohtaa se oli suhteellisen rauhallinen sen takia, että meistä niin kuin pohjoiseen, eli Ihantalan kohdalla, siellä oli tarkoitus. Se oli semmoinen juttu, että venäläiset oli saaneet muodostumaan semmoisen bussin sinne Ihantalan kylään asti. Ja se oli aika kapea se sieltä tyvestää. Ja ideana oli se, että jos katkaistu, olisi saatu venäläistiellä mottia ja siinä hyökkäyksessä oli mukana se JR30, joka oli se meidän divisionan silloinen toinen rykmentti ja meidän rykmentin ensimmäinen pataljoona. Ja ne taistelutoiminta oli nyt keskittynyt sinne sitten, että meidän puolella oli sitten vaan tykistötulta ja semmoista silloin, kun me sinne mentiin. Mutta sitten venäläiset hyökkäsi niitäkin asemia vastaan, jossa me oltiin sitten seuraavina päivinä. Historiasta selviää, että minä olin silloin joukkueeni kanssa alistettu kolmannelle pataljoonalle, jonka komentaja oli sitten tunnettu piispa Malvivaara. Hän oli sen pataljoonan komentaja. Ja
siinä kävi sitten aikamoinen rytinä, ei sitä muuta voi sanoa. Sitten se siirrettiin sinne Suomen veden pohjan länsipuolelle. Ja siellä me sitten oltiin siihen asti, kun välirauha tuli. Muistan milloin se oli, oliko se syyskuun joku 9. päivä tai mikä. Ja sattui niin, että minä olin vielä semmoisessa paikassa, että minä näin, kun se valtuuskunta meni siitä yli. No siinä tuli mustia autoja ja olin minä sen verran kaukana, että minä ihan kasvonpiirteitä ihmisistä erottanut, mutta näin kyllä, että siellä oli siviilipukuisia herroja hattu päässä ja isäni divisionan komentajana oli siinä sitten tietystikin johdattamassa ne siitä yli.